Kumman puolesta jaakkolaisvetoa, Jimin vai Antin puolesta tennisottelussa? No Hartikaisella on kotikenttä etu, että Hartikaisella on Sotkamossa kova kannatus. Hartikaisen puolesta. Antti voittaa? Kyllä. Voittaako suoraan kahdessa erässä? Ei, kyllä se menee 2-1. Härmä voittaa. Miksi uskot Antin voittava? No Antti pelaa todella aggressiivisesti ja käyttää valtavan hyvää kämmentä varmaan hyväksi. Aitko olla paikan päällä peliä seuraamassa? Tarkoitus olisi. Jimi voittaa. Miksi Jimi voittaa? Antti hermokontrolli pettää aivan täysin ja valtavat kämmenet ei tipu ruuttuun, niin se on varmaan se suuri. Antti vai Jimi? Antti ilman muuta. Miksi Antti? Antti on nuori ja räväkki persona ja hyvä tenniksessä, niin se on selviä. Et usko Jimin mahdollisuuksia? Ei, niin tällä kertaa. Minä veikkaan, että Jimi voittaa. Miksi Jimi voittaa? Jimi pystyy rauhallisemmin lyömään kentälle, mutta se voi kyllä turhautua. Meinnäkö, että Antti turhautuu enemmän? Eikö sillä ole sellaista peruslyöntiä? Sillä on joko liian kova tai hiljaa. Kumpi voittaa? Minä veikkaan, että Jimi voittaa. Että ensimmäinen erä on varmasti tosi tiukka, vaan Jimi sillä omalla höseltämisellä viepi sen 6-4, niin se saattaa hyvinkin jopa 6-1 Jimillä toinen erä mennä. Sillä Antti ei pysy henkisesti kasassa sinne. Jimi vaan nauraa ja läiskää. Miksi Antti voittaa? Oikeastaan sanotaan näin, että Antti on vahvalla alussa, vaan sitten hermokontrolli pettää. Kumpi voittaa? Antti. Ja syy? Antti on nyt sen verran kovassa kunnossa ja on kuulemma käynyt vähän reenailemaan. Ja Jimillä ei tuo kantti kestä sitten, vaikka voisi olettaa toisinpäin, mutta Jimi tuskastuu omiin peruslyönteihin. Suoraan kahdessa erässä? 2-1. Kumpi se peli johtajan mielestä voittaa tuon tennisottelu? Jimi voittaa. Mitkä on kertoimet? Jimi 1.45 ja Hartikainen 2.45. Hartikaisella ei kestä kasetta. Me kuvataan tuohon Jimin kotiin, kun meillä on ensi keskiviikkoilla sellainen haaste tennispeli, joka haluaa ihmisiltä kommentteja. Kumpi voittaa, Antti Hartikainen vai Jimi Heikkinen ensi keskiviikkoilla? Jompikumpi nimi. Mikä on se pelaa? Me pelataan tennis. Että kumpi se voittaa, Heikkinen vai Hartikainen? Kummi. Hartikainenhan kova sanoo. Oi! No niin, Hartikainen. Kysytään nyt vielä loppuun Otto Automaalta kertaa monelta muutakin kysyttä, kumpi se voittaa tennisotteluun. No sanopas Otto, voittaako Jimi vai Antti tennisotteluun? Kyllä, Hartikaisen Antti on liikaa paljon perikoilla olla viime vuosina, että Antti voittaa. Miksi Antti voittaa? Antilla on niin helvää rikuvaa rautana sivukierrissä ja lyönnissä. Kiitos Otto, palataan asiaan juhannuksen jälkeen. Kiitos. Tuolla porukka kovasti ennakoi, että sulla ei tuo hermokontrolli kestä keskiviikon ottelussa. Mitä paljon mieltä tästä asiasta? Pojat on väärässä. Jaska tietää mun työ on sellaista kärsivällistä touhua, niin ehkä sitä kautta mulla on tullut kaiken tekemisessä semmoinen tietynlainen kärsivällisyys. Kyllä temperamenttia löytyy ihteni kohtaan, ruoskin kovasti, mutta se ei heijastu enää pelikenttään. Ennakkoäänet meni Jimi aika tasan, sekä sinulle että Antille. Porukka uskoo tasaisesti voiton menevän, mutta mitä mieltä itse oot siitä, että Antilla ei mukaan tuo hermokontrolli pitäisi. Antti omien puhettensa mukaan sanoo, että hänellä mukaan hermokontrolli pitäisi, mutta ei ole pelannut vielä tarpeeksi monta vuotta superpesistä. Näkisin, että kun on 10 vuotta takana, niin ei jaksa enää intoilla esimerkiksi alkujalkapalloissa niin paljon kuin mitä se nykyään intoilee. Eli näen, että ei ole tarpeeksi seistinyt vielä. No sitten on siis semmoinen asia esille, että Jimillä saattaa tuo henkinen, anteeksi fyysinen kestävyys pettää ottelussa. Pitääkö allekirjoittaa tätä väitettä? En allekirjoita tuota väitettä, mutta kaikillahan on omat väitteensä.